access in wet sector 432. Okei, jatketaan mihinkä jäättiin pari päivää sitten. Toi viimeisin. Mitäs tässä pitikä tehdä? Mun ei pitänyt mennä. Niin tässä oli tää joku... Jaa, meillähän tuo saa auki. Tässä oli tämä. Voi. Sä tuonne mennä vaan, kun tää nyt sit joku väärä. Aha! Tänne päin. Tästä pitää sitten päästä. Mukaako läpi? What? Täällä ei jotain. Onni tästä. Huono ase tuohon kohtaan. Just.
Okei, okay, tosta pääsee ylös. No niin, pääsee tän. Aha. Aha. Oli se. What? Jaa, tuossa oli kun nappi, mitä mä en painanut. Joo. Kuulinpas. Ei pääse tonne. Eikö tää ampua jotenkin? Pumppia pitäis käännistellä. Täältä sitten pitäis mennä. Tulee kun oppi. Aha. Aha. What? Tuossa on vieressä tommonen. Ois voinut kuolla aika hyvin. Näytä olevan. Mitähän ihmeessä siinä on joku hirssi. Mitä helvettä? Puhun muuta panoksista. What?
Mikäs tää on? Shave. Tonne menee mukaan. Aha. No, miksi tää hyppii yli? Jaa, no moi. Heijastanut päivävalot tossa tota nyt jostain syystä tohon näyttö niin paljon, että ei oikein erota kaikkia yksityiskohtia. Return reactor. Tästä main reaktori tuhota. No just. Mistä toi tuli? What? Jaa, tossa on tommonen. Tulin tuolta. Sitten varmaan tänne. Tänne kai sitä sitten. Aha! Onko mä takas tässä?
What? Okei. Okay. Olisiko tää tuolla käydä? Tältä pääsee pois. Häh? Seiva taas. No, mä oon taas täällä. Minkä täällä pitää? Toxic waste pump. Tää on nyt erivärinen toi. Okei. Okay. On taas tässä. Missä se on tuo reaktorista? Tässä on ilmeisesti joku, mut miten? Niin taas umpikujat. Tää nyt. Tässä on tuo... tuommonen. Niin me on taas tässä. Tässä. Mitä tässä pitää tehdä siis? Toxic waste pump. Station. Sitä ei aukea vielä. Jotta pitää tehdä tällä ilmeisesti. Yksi kooli tekemättä.
On nyt ainakin muuttuu erinäköiseksi. Miten tästä pääsen niinku eteenpäin? Onko se tää nyt sit se paikka? Voi olla. Joo. Proceed to pumping station. Okay. Jaha. Sellainen. Tuo on hyvä, että se tietysti seivaa aina välilleen kun aina välilatauksia. Tähän olisi vähän parempi ase. Computer updated. Mikä asia se oikein? Mikä tämä nyt on tässä kohtaa parhain? Kuolla ihan heti taas uudelleen. No, tehdään seivaus. Isompaa bossia vastassa. Missä ne ampu? Voi vittu, tää on tuolla yllällä.
Ei, ne kuoli siitä. Save. Ah, mikäs reppu tuolla on. Ammo pack. Tuppanoksia enempi. No voi vi... Huono ase. Missä? Heitto tuolla lentää. Tulin. Access denied. Jopa yllättävää. Tuolla nyt ei pitäis... Niin, minä sain jonkun... puvuun tossa, mutta millä ihmillä mä aktivois. Jää se on se... Found secret area. Varmaan tietysti kuolen tähän sitten. En ehtiä tältä sitten. Joo. Ehkä mä aloitan uudelle. Loadet astusta. Toi. Käymän nappi mulla on se. Täällä jossain siis... On siis... Niinku jenkkinäppäimistä mukaan. Kun oikein kaksena ei, ne ei välttämättä ihan... Millä ihmillä minä saan... Seuraava edellinen... itemi. Tarkoittaa sitä, että mulla pitäisi olla täällä... Ihmillä mä pääsen niinku tonne. Ilman, että minun tarvii tuonne tippua.
Ei ainakaan noissa näppäimissä. Ota nyt perseestä, kun tota... Miten se menee niinku... Hotkey. Shield Cells Rockets. No, en ehkä vielä uskalla mennä siitä sinne, kun se kuolee. Tässä tietää siis tuo... Miten mä aktivoin niinku tuon tuon suojan, minkä mä keräsin tässä. Siis keräsin jonkun jutun tästä. Sitä mä tässä nyt ihmettelen, että tota... Jos mä tästä hyppään, niin ei tää... Ei se... Use item enter. Tap inventory. Millä mä saan tota... Environment suite. Hotkey E. Okei, eestä mä saisin se. Mä pääsen tonne vetteen. Niin, E on environment suite ja... Iistä saa tuon... Ja kuorttamake. Okei, niin. Joo, E on se. Mutta, uskallanko mä tonne mennä? Vähän epäile. Onko se nyt sitä ainut paikka? Mä taisin tulla täältä. Ei kun tuonne pitäis mennä. Tänne varmaan piti ilmeisesti mennä sitten. Mut. Se nyt.
Mulla pitäis mennä, onks täällä jotain vielä? Tuleeko mä täältä? Tulin ilmeisesti. Joo. Stationilla pitäis mennä. Vähän liian tehokas ase. Oi vittu, tuommonen. Tää oliks se niinku... What? Okei, tässä on joku. Okei. Se on station ykkönen varmaan, kakkonen olisi täällä. Sitten. Oi vittu, se on yläjalan puolella. Tää oli yläpuolella jossain vielä. Key. Ties mä tästä mukaan pääsen. What? Okei, mutta siis onko tää nyt sille, että... what?
vähän liian tehokas on se nyt. Okei. Okay. Ja siellä on tietysti. Annettu kivasti kaikkea tommoista räjähettä. Okei, mulla on nyt se avain. Mites mä pääsen? Vähän pienempi ase mielellään, kiitos. Looginen toi, ei tarvinnut ihan pyöriä ympäri. Minne sitten? Aha, mikäs tää on? Pumppu tulois tommonen. Tonne mukaan päässä. Mä ei pitänyt poistua pelistä. Joo, siihen kuolle. Sitä mä vähän epäilen. Siitäkin on laittanut, että se olisi semmoinen ilmavirta, minkä mukaan olisi voinut päästä. Sitten se on varmaan tänne päin mentävää.
Miten tästä pääsee niinku eteenpäin? Huomannu siis, kun mä menin ohi tästä. Tänne päin varmaan pitää mennä. Ei tuohon pitänyt mennä. Näytti, että siinä oli jotkut portaat. Tai ollut. Häh. Häh, jääkö mä jummiin tänne? Old game. Enterable Bristol. What? Hyppäsin tonne jonnekin väliin, niin sitten oli tota... Eipäs mennä sinne sitten. Miten tonne pääs? Mistä toi ihme örki ääni kuuluu? Täältä pääsee pois muka. Aha, tässä ihan jumissa. What? Ei ainakaan tonne pitänyt mennä sitten. No. Se ei vaan tossa välillä. Miten mä tonne Minecraft-reaktorille pääsen oikein?
No jossain on jotain jo örkkejä. 9 vielä pitäisi pystyä tappaa tässä mäpissä. Kuolee varmasti, jos tuonne menee väliin. Niin siis, täältähän mä nyt tulin periaatteessa, että tänne pian mennä. Saapi neuvoi, jos tietää. Olen pelannut joskus, mä en muista, sen ei ole pelannut täällä joskus. Pienempiin terapasun monta kytä vuotta sitten. En ole pelannut läpi tätä vielä aikaisemmin. Enkä muista semmoista. Pyörimistä. Ei tää nyt oo tylsää siis. Joo, on tuo vähän sekava kokeykköseen verrattuna toki tuo. Tää on vähän semmoista... Joutuu tuota... Vähän hakkaa päätä seinää ympyrää juokseen tässä, että pääsee eteenpäin kyllä, mutta... Nyt on tavoite joka tapauksessa yrittää päättää koke kakkonen vihdoin läpi. Mulla mä kävin äsken. Haa, niin joo. Nyt pääsee eteenpäin. Tuosta pitää mennä tuota. Nyt pääsee eteenpäin tästä. Tuossa viimeksi oli siis... Mä oon semmoset tuuletijutut ja... Noin. Siitä pääsen nyt pienen hakkaamisen pääsee ne jälkeen eteenpäin. Mitä vähän kerätään. Aha. Kaksi vielä on tappoa jäljellä. Mä menen vielä tonne, eli kannan vähän katsoa tosta. Yks mä täältä. Tulin
sais olla. Nyt saa pitää tämän yhden auki tästä. Joo, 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 joo. Aha. Särk. Set to big gun. Aha. No, se on saatu läpi. Mikä hitto tämä on? Tuo ei voi, no varmaan voisikin pindata ehkä tuohon hiiren rullaan nää aseenvaihdot, mutta jo oletuksena silleen. Täältä löytyisi semmonen kiva ase. Mä tuolla, ei sillä ole kaksi ammusta. No, seivotaan joka tapauksessa. Kuolee varmaan, jos menee tuosta. Niin joo, se oli paljon... Katsotaan, kuinka ykkönen paljon suoraviivaisempi.
Mutta tietysti kuinka kun me Arenakin on pelannut, se on enempi... Toi, kuinka kolme Arenassa vaan se, että ei ole kuvaa, onko sitä monin peliä siinä, niin se on, ei ole tämmöistä yksin peliä oikein. Nolla. Aha. Pitää just karkku. Load. Tuo piti ladata tosta. Niin sitä pitää mukaan juosta, että... Tää ensiksi ennen kuin painaa tuota nappia, niin tappaa melkein nää vihut tältä, jos täällä on jossain. Mene täältä pitää juosta sitten, jos tuon. Vaan koet immediatea, eli... Boom. Initiate scan. Acquiring required personnel located. Military defense system rendered inoperable. Big gun has been destroyed. Commencing airstrike. Proceed north into city. Close main hangar door and destroy black hole generator. Black hole generator, what a... Mikäs se sellainen on? Tämä on mut. Siinähän se. Commander Head. What? Is this someone? No, tot ärsyttää vielä. Ai, se on oikein.
Vähän huono toi granuase, tota. Tykkää tuossa, kun se lentää liian lyhyen matkaa. What? Hirveen pimmeitä, ne ei oikein näe tosta, että... Aha. Blue key. Okei. Okay. Mulla on mukaan ase parempi ja tuo nyt hetkeks auttaa. Moi, lepäs takas. Jännä, että robotit muuttuu tommoseksi lihakimppuiksi tässä pelissä. Häh? Mitä sitä pääsi mukaan?
takas. Ei pääse sitä. Ei tunne sitten. Se kiää, kun mä tulin jo tuolta äsken. Okei. Okay. Commander's Head, missähän se on toi? Täältä tuliin. What? Ei nyt varmaan tuonne pesteikö. Olisiko täällä nyt jotain? Siis se on mukaan se Commander Headista. No, katsotaan, pitääkö tänne takaisin. Commander's Head, mutta missä se on se Commander's Head? Missä se on? Tämäkin nyt on semmoinen käsitys, että se pitäisi olla täällä, mutta onko se? Täälläkin vielä yksi kooli tekemättä. Tuosta on noin. Let me out.
Ah. Oli se siellä. Oli se siellä. Nyt sitten kun täältä sokkausta pääsi takaisin tota sinne alkuun. Mä oon taas tässä, mitä helvetti? What? Mistä täältä pääsee eteenpäin? Häh? Tonne varmaan pitänyt mennä vaan tänne. Nyt ollaan oikeassa suunnassa. Niin, no joo, joo, laitevaatimukset aika. No se on sen aikaa silloin ollut, mutta... Painehangar. Okei. Okay. Save. Pitääkö tämä tänne vai? Adrenal read. Aha. Olen taas vielä varuiltaa. Oli vähän erikoinen Secret Place. Muut. Tuolla on jotain. Ah, tuonne pitää mennä varmaan. Shut down. Mitä siinä luki? Mä vielä sammuttaa jostain toinenkin. Häh? Tai joku uusi. Häh? Mä olin tuolla äsken. Se on vähän kyllä hämmentävä, mitä hittoi yksi. Tuon
laittoi ne... Missä se on se toinen sitten? Se sammu toi... Se pitää mukaan palata takas. Näin toki vähän teppäletään, pitikö tänne mennä. Alas vaan. Aha. Okei. Okay. Niin, kun se sammuttaa sitä. Jaha, sellainen. Onneko pitää mennä mukaan, ilmeisesti. On. Mistä noita sikiä? What? Aha, mikäs ihme. No niin. Sitten tiputti. Vetteen. No. Vittu tärstää. No, that's it. Tää tämmönen. Putos, että ei kannata V-alla taitaa olla, muistaakseni ei kannata ampua kuolleen vai. Onko tässä vielä jotain mitä... Toi. Ei varmaan muuta. Aha, siinä tuli joku shelta. Häh? Tämä näin joku... On siinä...
Niinku tämmönen niinku hissi. Se meni. Mut se ei kuollu vielä. Siinähän se. Häh? Onko mä ollut jo tässä? What? Kiertää ympyrä. Joo. Missä? Mikä ampuu? Tuo on kyllä hämää, että mikä hemmeti joku... Ampuko sillä minulla joku vai... Mikä helvata ääni tuonne. Jaa, oli siellä. Oli siellä joku. Aha. Siellä on. Bossi. Se toinen oli. Tässä oli kaksi niitä. Tuolla. Okei. Okay. Ja tipaan sitten ihan alas. Just. Okei, siinä tulee se bossi, millähän assasta katso. Ampuilla. Tinkäs tämä? Asikin täältä nyt niinku jotenkin pois. Aha.
Aha. Niin hele. Haukas bossi ei hirveänä halunnut ampua minua. No niin, no nyt sitten on kiva dilemma, miten tältä pääsee pois. Jaa, siinä tuli portaat. Just. Täällä jotain semmoista, mitä ei vielä käynyt. Ilmeisesti ei. Joo, tekoäly on vähän... Vähän silleen... Okei. Okay. Sitten surffee, se on tästä päästä pois täältä. Löysin secretin, mitä helvetti. Siis meni tähän nurkkaan. What? Eikö tuo? Kun se minä ammuin sitä. Häh, miksi sinne ei pääs? Pääs. Noni. Mikä helvataa tämä on? Destroy Black Hole -generaattori. Tuo on varmaan se Black Hole -generaattori, mikä tuossa näkyy. Jaha, aseessa olisi hyvä semmoinen. Mikä sitä tuolla on? Kävele. No tuolla on joku. Noni.
läpilenti. What? Täällä on tässä... Täällä on joku toinenkin sitten. Vieläkö siellä on joku elos? Tällä pääsee varmaan tota. Kyllä menee alas. Ah! Mua! Ei sitten. Shut down. Mä nyt on tosta ainakin pari. Tuo on aktivoinut. Tää on vähän asennia, en tarvitse ammuta itteensä. Tulee vihu ihan ette. Mä oon taas täällä. Mä tää, heikki. Pyrin ympyrät. Miksi mä menin takas tänne edelliseen mappi? No. Ei varmaan pitänyt. Toi oli toi ovi, mutta tää jättää muuta ovea. Täällä on mitään muuta. Mistä täällä sitten on pakko olla? Jotain mitä mä missasin. Tällainen taas välille. Tässä on tätä nappia painettu. Tässä on toi, täällä oli joku toinen kivi. Aha. Tuota mä tein jo.
Meillä olisi exitti tästä paikasta. Aha. Mites tonne päässä? Noin. Okei, nyt pitäis päästä tästä yhdestä. Onks se tää ovi? Mikä ovi näistä oli se, joka ei avennu? Se särky. Aha. Joo. Tässä sitten. Take out black hole generator computers. Missä ne on ne? No tässä siis, missä se oli se exit joku, mistä mä näin se? Täällä. Joo, kyllä se varmaan. Aha. Iris Stark Marker. Aha. Target's painted in green for box 3. ECM is active, I'm going via.
Computer updated. Proceed to exit. Aha, it's just so. Tehtäviä sieltä sitten. Otetaan joku toinen ase. Data spinner ultra spinner. Logoja tuolla, aha. Täällä ei jotain secret placea kuitenkin. Kuitenkin. Tänne piti mennä ihan oikeasti kiinni. Missä? Missä? Aha. Ah, siinä. Ei tarvii ihan taas pelata jostain niitä alustavasti. Se oli.
Häh? Se mä kuulin jonkun ihme. Ouvo ääne. Okei, toi. Häh? Täällä joku... Ei. Mistä se kuuluu se joku ääni, että ei voi... Pitäis ampua. Seiva taas nytte. Toiseen on vain pitänyt mennä ensiksi. Haluaisin se pitää kasi vielä. Ei harmittaa, mitä siellä toisessa vaiheessa olisi ollut. Pois. Et on saa tosta. Data spinneri, okei. Okay. Tää piti kerätäkin. Okei, okay, ihan oikeeseen paikkaan menin. Huh.
Miten tähän saa auki? Mites täältä pääsee pois? Oliko tossa joku... Mä saan nyt tätä spinneri, mutta... Miten mä pääsen... Pois täältä. What the heck, really? Miks kun ei täällä oo mitään, siis tää on ihan umpikuja. Mitä hemmettiä ihan oikeesti? Eikö? Semmonen. Ovi aukeasti joskus. Häh? Miten tonne pääsee? Mä tulin. One more to go. Aha, täällä on joku.
en mä tästä pääse. Vieläkin on toi force fieldi tossa. Taki. What? Taas spinner inserted. Get that. Dataki. Upper palas. Aha. We have a disable and destroyer on communication later. Missä täällä mukaan on? Täällä varmaan. Thank you.
Takasi alas. Palas, takaisin Upper palas. Mä saan tommosen security passin sitä. Mättis! What? Varmaan sitten löytyy joku isosten kivi tähän, mitä pitää tehdä.
Operation Laser. Computer updated. Sellan exit. Oho. Computer update. Strong leader. Strong leader. Välitallennus. Body armor. What? Olla joku iso bossi täällä vastassa. Voi! No niin. Se. Sellainen. Huh.
sinne tiputtiin sitten. Siinä on noin huono tuuri. Mä nyt sitten heitti tämän. Peli.
Kuoliko se? What? Skateboard. What? Mikäs tää ei aukee mikki? Täällä ei jotain... Tuo mitä ois on. Älä ois luo asseta kun mikä. Aha! What? Antotanta... Secret placements. Olen voi. Tästä on nyt pääs. Semmonen. Mut sieltä pääsee pois. Semmonen secret place siellä. Tää on nyt pelattu läpi vai mikä se siinä on? Muista. Aha, siinä on pelattu sitten läpi. Quake 2. Varmaan sitten laitan jotain raidia menemään tuossa Kiitos, että olette katsomassa. Mä sitten varmaan ehkä sitä Cities Skyline-juttua varmaan voisi. Otan seuraavassa streamissa, en varmaan välttämättä tänään aloita vielä. Mutta joo, semmoinen peli tällä kertaa, parissa pätkässä pelattu läpi.
Kiitos katsomassa ja palataan asiaan.